XCOM-operaatiopäällikön toimintaraportti numero 9. Operaatio unohdettu vasara. Lähiaikana ryhmä on valmistautunut henkisesti väistämättömän muukalaistukikohdan hyökkäystä varten. Kuin tilauksesta saimme tiedon muukalaiskaappauksista kolmessa eri kohteessa, joista meille osui operaatio Chihuahuassa Meksikossa. Tehtävää varten valitsin kersantit Raitser, Mizna ja Colorhammer sekä apulaiskomentajaksi luutantti Leinosen. Ryhmän sisäinen roolitus alkaa olla selvä, joten miehistä varustautui ja matka kohti Meksikoa alkoi. Saavuttuamme tehtävän saitille, joka oli tyhjä huoltoasema, miehet hakeutuivat asemiin valmiina kohtamaan vielä tuntemattoman vihollisen. Silmät auki ja tuli vapaa oli ohjeistukseni ryhmälle. Leinoselle annoin käskyn tiedustella skannerilla aluetta, mutta mitään ei havaittu huoltoaseman länsisivulta. Etenin tankkauspisteen vieressä olevalle autolle ja havaitsin floater-ryhmän huoltoaseman sisällä. Ryhmä hakeutui parempiin paikkoihin ja kersantti Mizna sai vapaasta tulilinjasta yhden floattereista kylmäksi. Takahuoneesta liittyi kolme floatteria lisää jäljelle jääneen seuraan ja refleksinomaisesti ammuin sarjan huoltsikon oven läpi kohteeseeni osumatta. Ja näin kävi myös kersantti Colorhammerille. Hain singolla tähtäyslinjaa kolmen floatterin rykelmään siinä onnistumatta, joten kersantti Mizna ampui sarjan yhteen floatteriin ja haavoitti sitä vakavasti. Kersantti Raitser viimeisteli haavoittuneen ja haavoitti toista floatteria heittämällä oven suuhun sirpalegranaatin. Haavoittuneen floatterin poimi luutnantti Leinonen tarkkuuskiväärillä läheisen pakettiauton takata. Siivosi viimeisen floatterin huoltoaseman ovelta Colorhammerin edetessä länsipäätyyn. Huoltoaseman sisälle ilmantui lisää floattereita ja etenin kersantti Colorhammerin kanssa länsipäätyyn. Kersantti Raitserin haavoittaessa uusia tulokkaita, kersantti Mizna päätteli tankkauspisteiden olevan liian avoin alue ja loi savun verhon peittäen itsensä sekä Raitserin vihollistulelta. Kersantti Colorhammer avasi tulen katolle lentänyttä floatteria kohti tuloksetta, joka sai haavoitettua kersantti Raitseria. Onneksi haavoittuminen ei ollut vakava ja kersantti Raitser vastasi tuleen eliminoimalla vastustajansa. Luutnantti Leinonen skannasi huoltoaseman kahvion, paljastaen floatterin sekä meille tuntemattomia muukalaisia, jotka myöhemmin paljastui mutoneiksi. Näiden lihaskimppujen koon myötä kapusimme länsipäädystä katolle, joka antoi meille paremman tulilinjan, mikäli viholliset tulisivat tulos. Katolla eliminoin pohjoispuolelta katolle nousevan floatterin ja tarkkailin katossa olevan reijän läpi mutoneiden liikkeitä. Luutnantti Leinonen nappasi viimeisen floatterin kahviosta ja vastaan jäi kolmen mutanin lauma. Kersantti Raitserin sarja mutonien ei tehnyt tämän kuin vihaseksi, joten synkronoitu tuli tai suurempi tulivoima olisi pakollisia näiden alas saamiseksi. Luutnantti Leinonen kokeili ampua päähän, mutta suhteessa pään ja ruumiin skaalaan osuminen oli vaikeaa ja hän epäonnistui tässä. Kersantti Colorhammer huomasi olevansa ulkona ja kiipesi katolle lataamaan. Samalla kersantti Mizna tyhjäsi lippaansa alla seisoskelevaan mutoniin, joka näytti hieman vahingoittavan tätä. Yksi mutaneista avasi tulen kohti luutnantti Leinosta osuen, mutta tekemättä suoraa vahinkoa. Kiitos tästä kuuluu uudelle panssarille, jonka saimme käyttöön tälle tehtävälle. Ulkona ollut muton palasi äkkiä sisälle luotisateesta ja paetessaan kersantti Raitser sai härnättyä vihollista sarjalla. Ikävä kyllä vihollinen vastasi tuleen ja haavoitti kersanttia. Jokaisella alkoi lippaat olla tyhjänä, joten pieni vetäytyminen ennen viimeistä tulitaistelua oli paikalla. Huomasin kahvilassa juoksevan mutonin ja ammuin sarjan tähän vahingoittain sitä vakavasti. Tuleen vastattiin karjunnalla ja suojani ammuttiin säpäleiksi. Kirotut plasmaaset. Luutnantti Leinonen sai yhden mutaneista alas hienolla laukauksella tankkauspisteiden laidalta. Enää kaksi jäljellä. Hain paremman paikan ja nappasin selässäni olevan singon esiin. Luotin, ettei räjähdysalue ulottuisi katolle ja annoi palaa. Seinän takana piileskelyt mutoni haavoittui vakavasti ja pelästyi selvästi tuhoisaa tulivoimaa, johon ei edes heidän käyttämät plasmakivärit pystyisi. Suojanani ollut auto ei pitänyt vastatulesta ja savun noustessa nostin kytkintä ennen räjähdystä. Luutnantti Leinonen viimeisteli karkuun lähtevän mutonin ja kersantti Mizna sai kunnian viimeistellä vastatulella viimeisen mutonin. Loppuraportti. Ryhmämme kohtasi 7 floatteria sekä 3 uuden rodun, mutoneiden edustaja, ja eliminoi nämä kaikki. Luutnantit Diesley ja Leinonen ylenivät kapteeneiksi, kersantit Colorhammer ja Mizna luutnanteiksi, ja haavoittunut kersantti Raitser on poissa palveluksesta seuraavat 9 päivää.
Uusi panssari kestää muutamia suoria osumia, joka on hyvä uudistus, mutta tulivoimamme ei ole riittävän hyvällä tasolla, joten siihen pitää kiinnittää huomiota jatkossa ja voittaa vihollinen toistaiseksi keskitetyllä tulella ja oveluudella. Raportin toimitti XCOMin operaatiopäällikkö, nykyisin kapteeni Diesley.